Mitä syntyy, kun Peacock-näyttämön valloittaa Joonas Nordman, Krissa Salminen, Teemu Aromaa, Jussi Puhakka, Nikolaa, vitsi, tässä on paljon jengiä, Anniina Koivuniemi, Matti Puro, Hannes Suominen, Anna-Leena Sipilä, Inkeri Hyvönen, Kiti Kokkonen ja Katja Lapin viisihenkinen livebändi. No, tietenkin kohtuuttoman hauska revy. Näillä mennään. Menkää äkkiä ostaa liput. Mitä muuta voi olla tekemistä, hei?